Porin kansalaiskoulun vahtimestari Kaarlo Kangasniemi on juuri palannut Meksikosta. Kangasniemi edusti Suomea Meksikon olympialaisissa painonnostossa alle 90 kilon sarjassa. Urheilutoimittajat valitsivat hänet Suomen parhaaksi urheilijaksi vuonna 1968. Kangasniemi on 27-vuotias. Hän on harrastanut painonnostoa jo 9 vuotta. Painonnostajat käyttävät kämmenpohjissaan magneesiumia, kengänpohjat käsitellään hartsilla. Kangasniemi teki Meksikossa tempauksen maailmanennätyksen 158 kiloa. Sitä ei kuitenkaan hyväksytty viralliseksi kilpailutulokseksi, mutta hän sai kultamitalin yhteistuloksella 517,5 kiloa.